Mä oon Akku Kauppi, mä taistelen Hakkurin peliajasta ja mä oon pelannut Pumassa 11 vuotta. Mä tuon jatkuvuutta, kun mä oon pelannut tässä seurassa 11 vuotta. Eli saadaan se ryhmä, tuo rutiini, joka meillä mun mielestä on ollut meidän joukkueelle etu, se, että me ollaan pystytty pelaamaan ryhmänä. Ja sitten ehkä pelistä, niin saadaan sitten ratkaisuun. Puman pelejä kannattaa katsoa tai tulla katsomaan, koska vastaavaa sarjaa ei löydy Helsingin seudulta. Treenaamisen lisäksi kesään kuuluu töiden tekoa ja vallomaailmaa.